Kuusaa radio Kymijoen varrella. Tämä on Kuusaa radio ja minä olen Matti Backman ja puhumme talviaiheitista jutuista nyt. Olepa hyvä, Erkka. Hernekeitto. Okay. Talvella tehdään paljon lumijunkkoja, lasketellaan, pelataan jääkiekkoa ja ollaan yhdessä. Talvet on tullut vähän normaalia hitaammin. Alkutalvesta ei tule lunta, paljon mitään. Pelkkää pimeitä ja märkää on lähinnä. Nyt vähän lähinnä joulun jälkeen nykyään tulee talvi. Lumet, kylmyys, pakkaneet. Joulun jälkeen tuntuu, että lunta tulee ihan loputtomasti. Talvella voi hiittää ja luittella ja lasketella ja lakkee Pulkalan mäkeä ja talvella on ollut jotkut kovia pakkat ja väivä on ollut leutoi talvia, ettei talvella ole ollut luntakaan edet ja talvi on emmotta kylmää aikaa. Ja talvella voi tehdä lumiukkoja ja lumilinnoja ja talvikuukaudet on joulukuu, tammikuu ja helmikuu ja talven jälkeen alkaa kevät. Ja sitten tuli mieleen tästä nykytalvesta. Helmikuussa on kyllä saatu, kun ollaan saatu kokea, osan porukasta on saanut kokea vähän sellaisen luonnon on kylmimmän olosuhteen. Eli kyllä tosi kylmäluontisia pakkasia on tullut. Mutta ihan kuin oltaisiin keskellä jääkautta. Ja sitten siitä tulikin tällainen sanonta mieleen, että nyt tiedän miltä villamammutista tuntui. Teillä on talvi. Nekin olevan talvi. Täällä tulee rekka. Kyllä tässä on talvi valmiina pyörillä kova pakka. Kova pakka. Oli tietysti viikin tuli kova pakka loikkarilla. Loikkarilla silloin tuli joo. Se oli täällä kova pakka. Minulla tulee mieleen lapsuus muista, kävin lapsena mielakassa laskettelemassa. Laskettelin ja kaatosin väessään. Kun minä olin mielakassa, laskin kahdesta kunnollisia. Viimeisen kerran laskin sitä korkeammasta mäestä, että se vauhti oli kuin salama ja sit joskus on meni niin lujaa, että ihan, mä siirryin ihan toisellekin mäelle vaan. Joskus ihan toi meni mukkelismakkelis, mutta ihan ehdin nahoin. Kun mä olin peruskoulutta Jyväskylästä, niin minä kävin laajavuoretta laskettelematta jolloin Jyväskylän koulun aikaan. Minulla oli kevään lumilauta. Ja laskin sillä ja joskus mäessä ja saattaa se vieläkin olla. Kun olin pikkutyttö, niin laskin Pulkalla ja sitten olin mukkelismakkelis ja sitten oli auttajia. Kiitos. Keskustelimme talviasioista ja talvimuistoista. Minä olin Henrepo. Mukana oli Matti Backman, Erkka Ranta, Päivi Palomäki ja Salla, Tommi ja Jukka. Kiitos. Kuusa Radio Kymijoen varrella.